Kela. Asiointi Kelassa. Joo, ja tärkeät sanat. Important words. Tärkeät sanat. Okei. Okay. Atosa, voisitko lukea? Asioita hoitaa asioita. Joo, ymmärrätkö nämä sanat? Asioita hoitaa. Important things. Joo, eli mitä tehdä? Mitä tehdä? Asioida esimerkiksi tässä kuvassa tai hoitaa asioita ja missä? Missä? No mikä paikka tänään? Mikä paikka oli? Kelassa. No, Kela. Okei, okay. Kelassa, joo. Joo, eli asioida missä? Kelassa. Joo, asioida. Sinulla on asia. Mm-hmm. Joo, ja mitä sinä teet? Mitä sä teet Kelassa? Mä? Joo, asioida. Asioida Kelassa. No, asioita Kelassa. Mä asioin. Mä asioin. Joo. Kelassa. Kelassa, joo. Tai sitten hoitaa. Mitä minä teen? Minä hoita asioin Kelassa. Mm-hmm. Okei, okay. No entä Nurbek? Apua. Mitä minä teen? Sana hoitaa. The word is hoitaa asioita. Minä? Hoidan. Hoidan asioita. Asioita. Joo. Missä? Esimerkiksi Kelassa. Esimerkiksi Kelassa. Missä? Esimerkiksi pankki. Missä? Pankissa. Tai... Joo. Pankissa tai missä? Kaupingissa. Ei. Hoidan asioita. Joo. Miksi? Miksi ei? Miksi ei? Kaupunkissa, joo. Joo. Sinulla on asia, yksi tai monta, kaksi, kolme asiaa. Mä oon yrityksessä. Ja yrityksessä, näin. Firmassa, joo. Mä oon yrityksessä. Kyllä, miksi ei? Mä hoidan asioita firmassa. Rakennusfirmassa. Okei. Okay. Mä hoitan rakennusfirmassa. Joo, mä hoidan asioita rakennusfirmassa. Kyllä. Eli sinulla on asia. Sinulla on asia. Joo. Ja sä hoidat asian rakennusfirmassa. Erilaisia ravintolassa. Kyllä. Erilaisia paikkoja. Siivoja firma, siivoja. Joo, kyllä. Ymmärrättekö kaikki? Joo. Ymmärrättekö? Atosa ymmärtää. Kristiina. Ymmärtääkö Kristiina? Do you understand? Tai Lima. Joo, moi. Vaikka ymmärrätkö nämä sanat? Asioida, hoitaa asioita. Kyllä, okei, okay. Hyvä. Eli tässä kuvassa kuva. Joo, ja mitä minä teen, Lima? Mitä mä teen? Joo. Mä
Mä teen, mä hoitan mä asioidaan. Ja asioin, asioin. Ah, joo, asioin. Kelassa esimerkiksi. Joo, kelassa, sairaalassa. Joo, sairaalassa kyllä. Tai hoidan asioita. Joo. Joo, tämä ja tämä sama. The same, sama. Asioita, hoita asioita. Lima, joo. Missä sä hoidat asioita? Minä hoidan asioita sairaalassa. Esimerkiksi, joo. Mä hoidan asioita sairaalassa. Okei. Okay. Hospital. Joo. Kyllä. Tai päiväkodissa. Joo, kaupassa. Kaupassa, kyllä. Voi olla, kyllä. Hoidan asioita. Joo. Varastossa. Tai... Joo, anteeksi. Varastossa. Tai... Kyllä, kyllä. Joo, jos sinulla on asia. Joo. Tai minä asioin kaupassa esimerkiksi. Asioin kaupassa, eli mä ostan ruokaa tai vaatteita. Joo. Okay. Onko vaikea, Lima? Ei vaikea. Hyvä. Ja. Joo. Eli mitä minä teen? Minä asioin. Joo, asioida. Minä asioin. Tai minä hoidan asioita. Ja missä? Esimerkiksi Kelassa. Okei. Okay. Hyvä. Hetki pieni. Tämä. Hakea. Hakea. Mitä minä teen Kelassa? Joo. Minä haen Kelasta. Joo. Mä haen. Mitä? Minä haen. Mitä sanon? Tutkimusraha Kelasta. Okei. Okay. Joo, esimerkiksi. Kyllä. Työttömyysraha. Tai jos sinulla on lapsi, mitä sä haet? Lapsi tai kaksi lasta? Mitä? Tiedä, koska minulla ei ole vielä lapsi. Okei. Okay. Kuka? Atos ehkä tietää. Atos. Minulla ei. Ei ole, ei ole lapsia. Ei ole lapsia. Okei. Okay. Suomessa sä voit hakea lapsilisä. Lapsilisä. Minä haen lapsilisää. Rahaa. Joo. Esimerkiksi minulla on 3 lasta ja minä saan noin 330 euroa kuukaudessa. About this money in a month. Joo. Se on lapsilisä. Lapsille. Kaikki saa. Kaikki saa. Atosa saa ja Lima saa, jos on lapsi. Mm. Ymmärrätkö, Norbeck? Hakea application. Hakea to apply. Apply application. Joo, hakea. Okay. Eli sinä, kato pieni hetki. Tässä on paperi, hakemus. Uh-huh. Hakemus ja sinä haet. Eli sinä teet hakemuksen, joo, koska rahaa. Joo, sinä haet lapsilisä esimerkiksi. Okay. Joo, kyllä, teet hakemuksen. Hakea to apply englanniksi. Okay. To apply, joo. Lapsilisä tai esimerkiksi asumistuki. Asumistuki. Mitä sinä haet? Puhu, Norbeck. Asumistuki. Asumistuki mä haen. Mä haen. Joo. Aha, mä haen asumistuki. Mitä?
Lisää. Lapsi lisää. Asumistuki. Asumistuki. Asumis. Asumis lisää. Ei, tuki, tukea. Asumistukea. Asumistukea. Joo, asumistukea. Miksi? Miksi asumistuki? Asumistuki. Mitä tarkoittaa? Debit? Joo, pieni hetki. Ehkä lima. Mitä tarkoittaa asumistuki? Asumistuki tarkoittaa, että housing benefit. Joo, eli mitä? Mikä ongelma, probleema, mikä? Että minun palkka on pienempi, että ei ole 1000 euroa sitten. Joo. Voin saada tämä asumistuki. Kyllä, eli minulla ei ole rahaa. Rahaa esimerkiksi maksaa vuokraa. Joo. Tai minulla ei ole rahaa maksaa sähkölaskua. Joo. Minulla ei ole rahaa maksaa vuokraa tai sitten esimerkiksi sähkö. Anteeksi, mun lapsi tuli tänne. Sä oot kohta YouTubessa äidin kanssa. Sähkölaskua. Sähkö. Electric bill. Joo. Joo. Ei ole rahaa. Siksi, that's why, siksi asumistuki. Joo. Ja mitä minä teen? Mä haen asumistukea. Lapsi lisää, eli hakea plus mitä? Plus mitä? Joo. Onko okei, Norbeck? Joo, okei. Okay. Esimerkiksi mä haen rahaa pankissa, eli ei? Mä haen lainaa. Lainaa pankissa, mä haen lainaa. Rahaa. No kyllä rahaa. Yes. Laina. Pankista. Pankista. Joo, kyllä, hakea. Tai sitten yliopisto, university, ja sama sana, the same word. Mä haen mihin yliopistoon. Aha, jos yliopisto, paikka, university, mihin? Hakea plus mihin? Mä haen mihin yliopistoon? Mitä se tarkoittaa? I want education university. I applied. Joo, mutta ei mitä, mihin? Aha, mihin? Joo, paikka, tämä, the place, paikka, yliopisto, mä haen yliopiston. Joo, tai ammattikouluun mä haen, haluan opiskella. Joo, okei, hyvä. Mennä eteenpäin. Saatko muuten, Norbeck, onko sinulla tämä asumistuki? Norbeck, onko sinulla tämä? Asumistuki, joo. Mä ymmärrän. Venäjällä, onko sinulla? Näin. Asumistuki. Sorry. Did you mean I have... Sinä, joo. Onko sinulla asumistuki? No, ei. Ei, joo. Ei ole. Kyllä. Ei ole. Entä Atosa? Onko sulla asumistuki? Joo. Mä saan kyllä. Joo, mä saan sitä. Mä saan asumistukea. Hyvä. Joo, koska ja minä saan, Atosa? Ei.
Joo, minä saan, kyllä. Mulla on asumistuki, mulla on lapsilisä. Mm-hmm. Joo. Yeah, okay. Kyllä, koska olen yksin huoltaja. Yeah. Joo, yksin. Mm. Vain äiti. Joo, lapsilisä ja asumistuki. Hyvä. Okei. Ja sitten olisi tämä. Täyttää. Eli mitä mä teen? Mitä minä teen? Onko täällä? Kirjoittaa. Kuka on täällä? Kirjoittaa. Kyllä, kirjoittaa. Enas on täällä. Enas, tervetuloa. Kuuletko? Enas? Ei, Enas ei kuule. Kyllä, kirjoittaa. Englanniksi, in English, to fill in. Täyttää. Eli minä, mitä minä teen? Hakea, minä haen. Täyttää, minä. Mitä minä teen? Norbeck, apua. Täytän. Täytän lomakin. Hyvä, joo. Lomake. Hyvä. Tämä paperi, tämä on lomake. Lomakin. Lomake, jo. Ja minä täytän. Täytän. Lomakin. Eli... Joo, koska yksi. Yksi. Hyvä. Lomakkeen. Joo. Mä täytän, eli mä kirjoitan. Joo, hyvä. Mutta ei vain tämä paperi. Joo, esimerkiksi syntymäpäivä. Birthday. Joo. Minulla on syntymäpäivä. Syntymäpäivä. Ja mä täytän 35 vuotta. Oh, sorry. Ymmärrätkö tämän? Atosa, Lima, Norbeck. Ah, joo, mulla minäkin tuu 3. Joo. Ymmärrätkö tämän? Joo, mä ymmärrän. Joo, mä täytän. Eli ei vain tämä paperi. Joo, mä täytän, mä kirjoitan. Mä täytän 20 tai 30 tai 31, 32 vuotta. Joo. Tänä vuonna, this year, tänä vuonna, paljonko täytät, Norbeck? Joo. Paljonko täytät tänä vuonna sinä? Tänä vuonna, this year, mä täytän 60. Norbeck? Tänä vuonna. Joo. Tänä vuonna. Yeah. Joo, joo. Paljonko täytät? 36. Hyvä. No niin, mä täytän 36 vuotta. Hyvä. Joo. Tänä vuonna mä täytän 41 vuotta. Tänä vuonna mä täytän. Eli minä en kirjoita. Minä en kirjoita mitään paperia. Joo. Hyvä. Ja sitten voi olla esimerkiksi pesukone, washing machine, pesukone. Mitä minä teen? Mä täytän pesukoneen. Hyvä, joo. Mä täytän pesukoneen, joo. Kyllä. Mutta englanniksi myös to fill in, I think, yes. Täyttää. Hyvä. Ymmärrättekö, Lima? Ja Susan, onko okei? Okay? Kristiina, Enas, onko okei tämä? Joo, selvä. Kiitos. Kiitos, hyvä. Kristiina?
Joo. Joo. Asutko Suomessa? En. Asun Venäjällä. Venäjällä, okei. Okei. Joo. Hyvä. Hyvä. Sitten minä en kysy Kelasta, koska Kela, joo, mutta joo, sinä mulle, et. Mulle ei ole tätä kokemusta. Joo, joo, sinä et asioida, sinä et asioi Kelassa. En asu, ei, no niin. En. Miksi sinä opiskelet suomen kieltä, Kristin? No, itse asiassa minä itse opetan suomea. Okei, okay. Sä tulit vain kuuntelemaan. Joo, ja opiskelen koko ajan sitä myös itse niin opettajana. Ja koko, niin koko elämäni. Joo, mä en kovin mielenkiintoista kuunnella teitä. Mitä mä teen täällä? Joo, minä olen katsonut jo paljon teidän videoita YouTubessa. Kiitos paljon. Kiitos sulle, että tulit. Joo, että ei mitään erikoista. Joo, yritän vain vähän selittää, miten sanoja käytetään. Kyllä, okei. Kiitos, Kristina. Nyt, entä Enas? Kuuletko? Oletko myös opettaja? Are you a teacher? Enas? Enas ei kuule, okei. Okay. Mitä sitten? Eli sinä haet, sä haet esimerkiksi asumistukea, sitten no, täytät lomakkeen, kyllä Norbeck, ja mitä sitten tapahtuu? What happens next? Odotan. Hyvä. Mitä? Sorry. Mä odotan. Odotan. Mitä sä odotat? Hatossa. Mä odotan mitä? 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 Tiedä. Decision? Do you speak decision. English? Joo. Yes. Decision. Joo. Okay. Kyllä. Yeah. Vaikea sana. Difficult word. Päätös. Päätös. Päätös, mutta mitä minä odotan? Mies miestä. Ananasta. Päätös? Päätöstä. Hyvä. Susan, kyllä. Mä odotan päätöstä. Joo, päätöstä. Norbeck, ymmärrätkö sä tämän? Joo, esimerkiksi mä odotan bussia pysäkillä. Ei kun päätössana. Päätössana. Mä odotan päätös. Ei. En. Sinä haluat rahaa. Asumistukea. Aha, okei. Okay. Joo, ja sinä täytät lomakkeen, sinä kirjoitat, sinä haet asumistukea ja sitten odotat päätöstä. Pieni hetki, minä kirjoitan päätös. Positiivinen tai negatiivinen? Joo, positiivinen päätös. Eli mitä? Joo. Aha. Sinä saat rahaa. Okei? Okay? Okei. Positiivinen. Joo. Positiivinen päätös tai negatiivinen, Norbeck. Mm. Tai okei, okay, joo. Negatiivinen, joo, päätös. Negatiivinen, eli ei. Ei rahaa. Anteeksi, ei rahaa. Kyllä. Okei. Okay. Oho. Sori. No niin, nyt. Ymmärrätkö nyt, Norbeck? Joo, mä ymmärrän. Joo. Eli mä odotan mitä? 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 Esimerkiksi bussi. Mitä minä odotan? Bussia. Hyvä. Pysäkillä. Hyvä. Joo. Odottaa plus mitä? Mm-hmm. Bussia. Joo. Mä odotan bussia. Joo, tämä A. Oho, sorry. Bussia. Nyt on oikein. Now it's right. Okei. Okay. Okei. Okay. Miksi tämä päätös?
Päätöstä. Päätöstä, decision. Decision. Joo. Decision. Miksi kato bussi A, bussi A. Miksi päätös tä? Miksi tämä tä? Miksi? Partitiivi. No, nyt ei ole kaunista. Mitä? Koska se loppu on S, se on konsonant. Joo, tämä. Joo, mies, päätös, ananas, kyllä, siksi, plus ta tai tä, kyllä. Ja tämä, Lima? Tämä verbi, ei. Eikun mä kirjoitin väärin, anteeksi. Voi hitse, nyt. Bussi, sorry. Joo, eli kato, ei ole verbi, ei, mutta tämä, i. Joo, i, a, o, u, vokaalihan. Plus a, ja. Kyllä, plus a. Joo, vokaali, tämä i, o, a. Joo, plus A. Kyllä. Ymmärrätkö, Lima? Kyllä. Tämä on vähän vaikea. Okei. Okay. Joo. Odotan päätöstä. Joo. Esimerkiksi äiti. Mä odotan ketä? Äitiä. Joo. Mä odotan äitiä, eli ketä. Kuka, ketä. Äitiä. Joo. Hyvä. Okei. Minä odotan ja sitten tulee päätös. Positiivinen tai negatiivinen. Ja mitä? Mitä minä saada? Saisin. Joo, tai mä saan. Joo, mitä mä saan? Rahaa. Joo, huomenna heti. Tomorrow, right away. Huomenna mä saan lapsilisä. Rahaa. Joo, jos lapsilisä, mä saan. Lapsi. Lapsilisän huomenna minä saan, kyllä. Joo, lapsilisän minä saan huomenna. Joo, hyvä, Atos. Yes, lapsilisän. Tai huomenna mä saan asumistuke. Tämä on vaikea. Asumistuki. Tuki. Ken. No hyvä. K pois. K pois. Asumis. Tuen. Tuen. Joo. Tämä K pois. Mm-hmm. Joo. Ja I. Sen. Tuksen. Tuen. Tuen, okei. Okay. Joo, saan asumistuen huomenna. Joo, koska minä tiedän, että tämä rahasumma, joo, 200 tai 300, joo, tämän niin kuin konkreettisen rahasumman, sanotaan niin, joo. Okei, saada. Mitä sinä saat? Esimerkiksi, kuka asuu täällä? Susan? Joo. Asutko Suomessa? Joo, mä asun Suomessa, Vantaalla. Joo. Mitä sä saat? Saatko mitään tukea? Lisäkorvausta. Okei, miksi? Koska mä opiskelen hoiva-avustajaksi. Joo. Okei. Okay. Se oli TE-toimiston kurssi. Joo, lisäkorvaus. En ole kuullut koskaan minä. Pieni, onko tukea siis? On.
Joo, se oli 9 euroa joka päivä. Ahaa, okei. Sitten joo, lisäkorvaus. Pieni hetki, mä tarkistan. Joo, joo. Eli sä saat lisäkorvauksen. Joo, okei. Koska mikä se on? Haluatko selittää? Mitä mä selitän? Joo, eli missä opiskelet? Sinä opiskelet? Joo. Mä opiskelen diakoniaopistossa. Okei, okay. Joo. Mä opiskelen, no saanko mä kirjoittaa, että no vaikka opistossa, koska on vaikea, beginner 1, joo. Opiskelen opistossa. Ei, okay. Diakoniaopistossa. Diakonia. Onko se nimi siis? Diakonia. Diakonia, tämä. Joo. Joo, diakoniaopistossa, okei. Mikä opisto, missä sä, ahaa, se on yksi yhdyssana, diakoniaopisto, kyllä, ja mitä? Noin se kirjoitetaan, okei. Okay. Hyvä, ja? Ja mä sain lisätukia. Joo. Eli se lisäkorvaus. Lisäkorvaus. Eli jos sinä opiskelet esimerkiksi suomen kielen kurssilla TE-toimistosta, myös saat lisäkorvauksen. Joo. Joo. 9. Mikä toi työtomuusturva? Työttömyysraha. Joo. Okei. Okay. Eli saat työttömyysrahaa ja sitten vielä lisäkorvauksen. Joo. Kyllä. So, kuka kysyi? Who asked about? Minä. Atos, okei. Okay. Eli kato, sinulla ei ole töitä. Ei. Mutta sinä opiskelet, okei? Okay? Mm-hmm. Sinä opiskelet, saat rahaa, koska ei ole töitä, ja vähän lisää joka päivä, koska opiskelet. Mm-hmm. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Ei ole paljon, eli ja saan hetkinen lisäkorvauksen, eli noin 9, onko oikein? Joo, 9 euroa päivässä, in a day. Mm-hmm. Arkipäivä, no totta kai, joo, päivässä. No niin, vähän rahaa ehkä, noin 200, joo, noin 180. Joo, okei. Okay. Onko hyvä raha? No. No, kyllä. Mutta sinä valmistut, kun joo. Sinä olet valmis, tämä koulu, joo. Joo, okay. Ei sinä vielä. Se oli tammikuussa mä aloitin, okay. Ja se kestää noin vuosi. Okay. Vuoden, joo. Ja sen jälkeen voi esimerkiksi voi mennä töihin tai voi mennä jatkaa. Kyllä, tämä. Kyllä. Joo, ja sitten sinulla on palkka. Joo, jos menen töihin. Ei jos, kun, when, no, don't say if. Kun jo. Kun pääsen töihin, joo. Ja ei enää lisäkorvausta. Ei, sitten sä sait palkkaa. Kyllä, ei enää työttömyysrahaa, kyllä. Niin. Hyvä, että opiskelet, Susan. Joo. Mikä ammatti? Se oli oivaustaja ja sen jälkeen lähihoitaja. Lähihoitajaksi opiskelet, okei. Okay. Joo. Lima? Se on ihana. Ihana, kyllä. Raskasta työtä. Raskasta, joo. Like, what is it? Hard work. Joo.
raskasta työtä, mutta on tosi tärkeää työtä. Yeah. Very yeah. important. Yes. Ja aina on työtä. Joo. Aina on työtä tällaista. Joo. Opiskelen. Mä opiskelen lähi... Susan? Joo, lähihoitaja. Miksi? Lähihoitajaksi, joo. Joo. Niin kuin, miksi? Joo. Miksi opiskelet lähihoitajaksi? Joo. Lähihoitajaksi, kyllä. Eli tämä opiskella ja ammatti aina, always, ksi. Susan? Joo. Joo. Opiskelen lääkäri. Lääkäriksi. Lääkäriksi, joo. Opettaja. Opettajaksi. Hyvä, kyllä. Eli aina tämäksi. Mm. Opiskelen ja ammattiksi. Niin kuin koko suomen kielen niin kuin matematiikka. Joo, kyllä. Okei, saada. Hyvä. Eli hakea. Katsotaan uudestaan kaikkea. Joo. Okei. Okay. One more time again. Eli asioida missä? Missä? Missä minä asioin? Missä, Susan? Kellassa. No esimerkiksi tai? Missä? Sairaalassa. Sorry? Sairaalassa. Atossa, joo. Se on, miksi sairaala, sairaala? Onko sinulla asioitko paljon sairaalassa, Atossa? Ei. Ei, okei, okay, onneksi. Koska olen sairas. Okei, okay. Olin. Olin sairas. Joo, joo. Sairaalassa kyllä, lääkärissä asioida, pankissa, Kelassa, TE-toimistossa. Missä? Hyvä. Sosiaalista. Sosiaalitoimistossa. Joo, sosiaalitoimistossa. Sosiaalitoimistossa, verotoimistossa, tax office. Hyvä. Migrissa. Joo, missä? Migrissa. Migrissa, joo. Maahanmuuttovirastossa. Migrissa, kyllä. Hyvä. Missä minä asioin? Okei. Okay. Hakea. Mikä kysymys? What was the question? Ei missä. Mikä? Hakemus. Hakea. Mitä? Mitä? Joo. Tai mihin? Sorry, tai? Mitä tai mihin? Mihin, kyllä, joo. Kyllä, tai minkä? Minkä, joo. Okay. Voi olla myös, miksi? Kato, mä haen takki, jacket. Mm-hmm. Mä haen takin vaikka kaupasta. Okei. Okay. Miksi takin? Takin. No to apply. Mm-hmm. I'm looking. Hey. I pick up. I pick up. Okay. Yeah. Joo, mä haen takin. Tai lapsen päiväkodista. Minä haen lapsen päiväkodista. Kyllä. Joo. Mä haen lapsen päiväkodista. Joo, kyllä. Ja yksi. Yksi lapsi, yksi takki. Joo, ja. Kyllä. Mutta jos esimerkiksi paperi, raha, Kela, okei, okay. Sitten mitä? Minä haen... Lapsilisää, joo, tai sitten no, opintotukea, asumistukea, joo, tai rahaa. Tai opintolaina. Joo, kyllä, hakea
like to apply englanniksi, eli ei tämä, mä haen taken kaupasta. Eri asia, it's different thing, joo? Tai hakia, hakimassa tuo paikka, ei. Joo, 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 kyllä, työpaikkaa, kyllä. Kyllä, Norbeck, mä haen työpaikkaa. I'm looking at this in English, I'm looking job. Hakimassa. No, you apply for this. You apply hakimassa, for this. Hakimassa. You want to apply, like, how to say in English? To apply. To apply, but understand. Yes. I'm looking at job. To look for. To look for. Usually they say in normal everyday life, they say mä etsin. Mä etsin. Etsin töitä. Esimerkiksi etsiä, to look for, it's better than tämä. Esimerkiksi tämä. Me haemme. Me haetaan. Me haemme. Puhekieltä me haetaan. Uh-huh. Joo. Kirjakieltä me haemme. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo, mutta mä en tykkää itse asiassa kirjakielestä, eli me haetaan töitä. Mm-hmm. Esimerkiksi voi olla, me haetaan töitä. Joo, kyllä. Mutta to look for, etsiä. Uh-huh. It's better, joo, to say, eli mä etsin töitä. I look for what job or what is it, work. Yes? Okay. Work back? Joo. Uh-huh. Joo, eli tätä sana käytetään. This verb is used in normal everyday life to look for. Joo, etsin. Mm-hmm. Mä etsin to look for. Ja hakea on hyvä sana if you want to say to apply. Joo. Minä haluan tämän työpaikan ja minä haen tätä työpaikkaa. Haen. Eli mitä minulla on papereita erilaisia, työhakemus, joo. It's like to apply, yes, in the meaning to apply, hakea. Norbeck? Okei. Hakemus. Joo, kato, etsin, okei. Okay. Tämä, numero yksi. Mitä ensin? What is the first? Mä etsin töitä. Okei. Okay. Kaksi. Mä löydän tai löysin. Mm-hmm. I found or I find. Okei. Okay. Ja kolme. Mä haen. Yes? Okei, mä haluan. Joo. Mä etsin. Työpaikkaa, etsin työpaikkaa. Okei, okay, yes, nyt kaksi. Mä löysin. Joo, mä löysin työpaikan. Joo, tai löydän työpaikan. Mä etsin työpaikan pankista. Pankista. Eli mä löydän. Joo. Mä löydän luokka kadulla. Nyt en ymmärrä. Mitä kadulla? Löydän, lompakon. Näin, loukka, bag, for example. Rahaa. Laukon. Laukon. Joo, find. Mä löysin. Uh-huh. Mä löysin, better in past. Mä löysin laukon. Aha, mä löydän, I find. Every day I find. I'm so lucky. Joo. Tai sitten future. Mä löydän huomenna ehkä.
Maybe. Löydän huomenna laukun, lompakon, työpaikan. Joo. Ja sitten kolme. Hyvä. Eli valmis on työpaikka, mutta pitää hakea. Joo. Eli työhakemus ja mä haen työpaikkaa. Ymmärrätkö, Norbeck? Joo, mä ymmärrän. Joo. Etsin, sitten löydän ja sitten haen. Joo. Hei, ja neljä vielä. Saan työpaikan. Joo. Saan työpaikan. Eli tämä työpaikkaa, kolme työpaikkaa, mutta tämä kaksi, neljä työpaikan. Joo. I get. Son. Yes. I get a job. Yes. Kyllä. En ole tosi hyvä englannin kielessä. Kyllä, mutta kyllä. Get. Yes. Hyvä. Okei. Mitäs muuta? Täyttää. Mä täytän minkä lomakkeen. Joo. Mä täytän lomakkeen esimerkiksi Kelassa. Joo. Minkä? Yksi paperi. Joo. Tai yksi lomake. Jos yksi. If only one. Okei. Okay. Odottaa. Mikä kysymys? What is the question? Odottaa. Missä? Okei. Okay. Ja ketä? Ketä ja? Mitä? Ja mitä? Kiitos, kyllä. Ketä, mitä, missä? Joo. Ketä, mitä, missä ja miksi? Atosa. Miksi minä odotan? Kyllä. Esimerkiksi Norbeck. Ketä minä odotan, Atosa? Nimi, Norbeck. Mä odotan partitiivi kyllä, mutta ei Norbeka, ei. Eli i Norbeckia. Kyllä. Norbeck ei ole suomalainen nimi. Mm-hmm. Ei. Siksi. Joo, Norbeckia. Okei. Tai esimerkiksi Susan. Mä odotan. Lapsia? Ei, sinun nimi. Susania. Susania, kyllä. Susania. Joo. Anteeksi, kurkko. Joo, tai Kristiina, ketä mä odotan? Mä odotan Kristiina. Raani tai Kristiina, joo. Kristiinaa, joo, koska tämä A, joo. Kristiina mä odotan, kyllä. Missä? Täällä, verkossa. Suomessa. Kyllä. Joo, Suomessa, joo. Okei, odottaa mitä tai ketä. Hyvä. Ja oliko muuta? Oli saada. Minkä? Esimerkiksi jos yksi. Joo, saan. Mikä tämä on? Puhelin. Mikä? Puhelin. Joo, tai kännykkä. Mitä? Joo, saan. Mä saan. Kännykkää. Yksi. Kännykkään. Kännykkään, joo. Mä saan kännykkään lahjaksi. Joo. Odotan syntymäpäivää. Mä soitua. Joo, ja saan lahjaksi
kännykän. Kyllä. Okei, kiitos. Onko kaikki hyvin, Lima? Joo. Joo, on kaikki hyvin. Hyvä. Okay. No, ehkä ei ollut mitään uutta, mutta aina hyvä kerrata. Yes? Like to, what is it? Kerrata. To repeat. Joo, maybe. En tiedä. Joo, toista. Mutta toista. Niin kuin toista, joo. Mutta ei toista kerrata. Joo. Eli vanhat asiat uudestaan. Joo. Kyllä, se on tosi hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos teille. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Nähdään ensi sunnuntaina 6:00. Kyllä. Joo. Kyllä. Kiitos. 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 Moi, moi. Moikka. Moi. Moi.